mullekin se pelkkä äitiys ja se hiekkalaatikolla oleminen, niin se täyttää ne kaikki. Eikä tarvitse olla mitään muuta. Esimerkiksi mulle semmoinen tietty itteni kehittäminen ja merkityksellisyyden kokeminen muustakin kuin äitiydestä, vaikka että mun asiakas onnistuu tai muuta, niin se täyttää mun elämää. Ja sen takia mä en ole halunnut lopettaa työntekoa. Mutta en mä missään vaiheessa ole myöskään tehnyt yötä myöten töitä, koska mulle se lapsi on ollut prioriteetti numero 1. Mä niin kuin ekan lapsen kanssa ehkä yritin just tehdä sellaista kuvitteellista supernaisen viittaa, että minä kannan tätä vauvaa palaverista toiseen ja pystyn kykenen tekemään asioita samalla. Sellaista vähän niin kuin näyttämisen tarvetta. Mutta ei noiden 2 seuraavan kanssa. Mä oon nauttinut siitä, kun mä oon oikein ollut saamaton ja vaan nauttinut sen lapsen kanssa. Ja sitten välillä tehnyt jotain ihania tapahtumia, missä mä näen mun asiakkaita. Ja että mä uskon, että semmoiseen luonnolliseen, niin siitä myös tulee se liikevaihdon kasvu, kun sit siitä, että yrittää puskea sitä miljoonaa pihalle.